Juha ja Keijo, me ollaan täällä Vilhelminassa. No minkälaisia joulumuistoja teillä on? Ihan siitä joulusta, kun mulle tuli vaan, kun oli jo koululla, niin oli aina joulukuva. Jota aloitettiin silloin, kun lukukausi alkoi, niin sitä aloitettiin heti valmistella. Mä muistan kerran, kun oli oikea kuusi, kun oli ja kynttilät. Ja yhdellä tytöllä oli sitten hienosti tehdyt siivet. Hän meni lähelle sitä kuusta, että siivet sytty palkkaan. Onneksi siitä yksi mies heti meni ja tempasi sen tytön siitä. Muuten siis päästä mennyt hyvää, kun ei vaaleet, pitkät, kauniit, kiukset, tästä mennyt samaa vielä. Kyllähän sitä perheessäkin siis saakka jo valmistettiin, koska siis piti kaikki tonttuleikit ja kaikki piti esittää siis erilaisia kuvaelmia ja siis näähän oli tietysti ilman muuta siellä nää tip-tap. Kyllähän ripeäkalakin pantiin aikaisin likoamaan. Siis se kuivattu kurkku. Sehän tehtiin koivukuppassa se liemi ja siinä se liotettiin sitten. Se oli meillä se kaikkein inhotuin ruoka, mutta koska anoppi tarvitsi, niin joka joulu täytyy laittaa pieni annos lipeä. Se oli aina joulu.